Ei saa tuommoista! Dinosaurusten sotaa! Triceratops vastaan T-Rex! Kumpi voittaa dinosaurusmähinät? No on se ihan söpö, mutta... Lopeta, tää on ihan ruma. Mitä? Se kuuli. Vittu, ota siitä kivestä, saatana. Wow, bebe. Kato semmoinen Discord DM, on akuutti asia. Miisa, mulla on sormi jäänyt perseeseen jumiin. Miten sen saa pois? Auta, minä kirjoitan tätä varpailla, kun sinne jäi toinenkin sormi jumiin, kun minä yritin siirtää toista sormea pois. No ei kyllä auta nää katsomaan, vaikka mä kuinka käytän päätä. Onko se tässä? Ketun leipää, mitä raasu päälle pantaisiin. No oisko iso mehevä kyrp? Mikä? Ei tämmöstä! Ei tämmöstä! Mä luulin, että se oli se intro. Hillitön kurvi! Hillitön kurvi! Hillitön kurvi! Ai ai ai. Kattakaa kuinka hyvä mä oon vittu tässä pelissä. Yleistiedosta ei ole koskaan haittaa, niin se on. No ei Miisa Mirotta omii muumien kakun parkeeraamalla perseensä siihen. Ai Miisa Mirotta. Toi on ihan vitun korseena. No pellekoululaiset, kuka arvaa missä kohtaa kalassa on eniten lihaa? Varmaan täällä. Mä oon tosi huono osuus sleep dartteja paineen alasena. I think Moto... Miten se menee? Mä luulen, että Moto tykkää susta. Poistettiin. Ole hiljaa. Ei vittu! Niin näenkö unta? Et. Tämä ei ole unta. Mikä toi on? Mikä toi kirppu on tossa? Hää? Onks toi toi Videomakerin kirppu? Mä katsoin, että mikä onko tässä joku loinen. Out of order, ei. Ai takaisin ylös. Kaapissa. Moikka YouTube! Tänään me tehdään trolli! Tänään me värjätään Jopen koiran kaulapanta siniseksi! Troll! Se näki! Ei Varnoppi! Hei! Mun piti painaa dashia sit ulti, mutta sit mä painoin ultia sit. Ei! Nytten tuli Yellowstoneista mainita. Yellowstone on supertulivuori. Arvo mitä, mulla on semmonen samanlainen. Mulla on semmonen, en tiedä onko tää tätä väsymystä tai tätä sillai iltahyperiä, mutta mulla on jotenkin ihan superhyvä olo tällä hetkellä. Sillai... No, aika vitun hyvä olo ilmeisesti. No, okei, siitä soit. Jope! Yes! Vittu! Ihan vittu hyvä! Lentävä mies on tarinan nimi. Ukko hyppää. Hänen laskuvarjo on rikki. Hei! Mulla on chilijuustonaksupussi. Linnut saivat ne. Ja mies pääsi kotiin. Kattokaa, vaan proot osaa tehdä tälle Minecraftissa. Oho. Never. I am Justin Bieber and never Hei taloon. No niin, nyt oikeesti nousi päähän. Mä tunsin sen muutoksen. Tää on ihan uskomatonta. Siis oikeesti tältäkö tuntuu olla humalassa? No kyllä se tässä laskee. Otetaan vähän vielä. Mitä sä? Mikä oli? Peilitaskussa oli porkkana ja porkkana taskussa peili. Missä se porkkana? Hyi, älä laita suuhun!
Haha, Fabio, you cannot laugh. That is not a business of laughter. That is a business of seriousness. Se harmi, ettei... Aikaisemmin oli niin helppo fistaa ihmiset kuoliaksi, mutta nykyään siinä sitä pitää vielä rynkyttää sen fistaamisen jälkeenkin, että se kuolee. Dino junaan! Kyyti vaan, Dino junaan! Nyt on pahat tilanteet. Kuka kattoo? Ai pyllyreikä. No ei sinne nyt moni ihminen katso, mutta sit sillä tiedätkö. Meet kuule saunaan, meet uimahalli saunaan ja kyyristyt heittää lisälle. Niin sit mummot kattoo, vittu hommat on perseessä. Joo, mä en ikinä enää raida lakkoa. Ottakaa tästä klippi. Moi lakko. Mä en ikinä enää raida sua, koska kun mä raidasin sulle viime kerran, sinä bännäsit raidiviestin laittajat. Lakko. Minä olen ikuisesti katkera. Laki ei osaa mitään elämästä. Se ei taju ees yhtä raidiviestiä. Se vaan mut bännää ilman syytä. Mä en halua mitään muuta pyytää kuin lakko. Eikö sä ymmärrä mua? Mä en halua ymmärtää sua. Okei. Mä haluaisin testaa sellaista, että mulla olisi vitun niinku mulletti. Tiedättekö? Siis tästä, mut siitä. Tältä näyttäisi, jos mä olis mulletti. Okei. Nyt ultataan. Nyt tulee suora blade. Diu! Oi! Ei! Alastomuus. Aviorikos. Tuopalta. Eli niin, makupalojen epäonnistunut kiivirahka tässä Miisan live-studiossa testissä. Hei! Tää on ihan löystynyt. Ja sit mä laitoin tänne, mä upotin tänne sattumia, mut ne kaikki vajos tonne pohjalle. Kyllä sit vielä hyvää kiivirahkaa. No niin. Kiivirahka ykösellä. On hyvä. Mutta mä en vihaan tätä saatana hamsteria. Joo, mä ymmärrän, mutta mä en tee täällä mitään. Mä en tee täällä... Siis mä teen täällä ihan jäätävän pikku damakin, kun mä en osaa. Mene vittuun saatana täältä tyhmä kakka-aika. Kuka ei tekee susta kusinää? Hamsterit on. No ei vittu tää hamsteri. Tää hullu outfit Miisalla. Mennään sotaan. Karate! Okei. Joo, tää ei edes maistu alkoholilta. Nyt miekalla. Sota. Ei! Se teki! Vois rupea heittää hiihtoluvakysymyksiä. Mielipide kevättalvesta. Kevättalvi on kostea, märkä ja liukas. Mutta niin, en tarkoita, että se on huono asia. Ei, älkää please taskulamputtako. Ei vittu, voi paskan Jeesuksen saatanan, voi muna, voi vittujen heitto. Joo, tässä meillä on pipsapossumuna. Kattoko mä murskaan tän. Mitä? Supermuna! Jetsopuulet löyttelee! Kuortaa paremmat ilmat! Vesivoima viimeistelee! Eiku aallot antaa aikamahdin! Yes, vitun yes! Niin! Vittu saatana! Voisiko kertoa vielä 5 DPD-vinkkiä? Haista vittu paska vihu! Jihaa! Ei! Älkää muuta kysykö, minkä takia mulla on mun sängyn vieressä vessapaperia ja vittu imuri. Älkää kysykö. Älkää kysykö. Tosi iso. Nyt. Uudestaan. Oi. N. Y. T. Nyt. Ja vielä. N. Y. T. Nyt. Se mikä, se meidän muna. Se etsii tätä. Onpa iso muna. Mitä me tehdään?
Fucking push, you stupid motherfuckers. Eikö pointille pitää mennä? You all fucking idiots! Ei voi olla! Ei voi! Mä kaivan suoraan alas Minecraftin ikasäätö. Ei oo one shot combo enää, ei oo one shot combo enää, vittu paskaa, söiskö hoki, kun ei oo one shot combo enää, ei oo one shot combo enää, ei oo one shot combo enää, söiskö hoki, vittu paskaa, kun ei oo one shot combo enää, ei oo one shot combo enää. Katsotaan vielä. Origin story. Mun mielestä tää on niin vitun tylsä. Kuka jaksaa? Vau, pallo tuli naamaan. Ei. Tulee toinen pallo naamaan. Ei, vitsi. Mitä? Vautsi, hyppää rinkulan ja juokse sinne suuntaan, minne nuolet osoittaa. Vau, joku heiluripallo. Kuinka monesti on osunut niihin? Vittu varmaan 2. Vautsi. Juokse mäppi ylös. Voi ei, vesimeloni tuli naamaan. Olipa vaikea selvitä. Oi. Vautsi. Pluto koira tapaa Oskun Karvisesta. Ai tapaa! Mä luulen, että siellä lukee tappaa. Mä mietin, onpa brutaali. Tappoi silti. Siitä tulikin aika brutaali. Ethän! Nakki! Nyt! Oliko se näin helppoa? Ei! Hitto vietöitte selkeitä. Ei tämmöstä! Ja kaikki päättyi parhain päin. Semmonen, vau, tosi spesifi mielenkiinnon kohde, vaan aika moni tykkää siitä. Mä tapaan sut XD. Kuka on mun kokee paskalla? Ees mulla se aina käydään niinku... Mulla on semmonen... Mä olin sanomassa, että mulla on semmonen tappi siinä, että mitä ne tuu ulos ja sit se käydään kirurgisesti aina poistamassa kerran kuussa, mutta en vittu sanokaan. Joo, mennäänpäs nyt pelaamaan tuota videopeliä. Joo, pelaisiko tuota komppia tässä samalla? No, niin... Se heitti! Pulut syö oksennusta. Joo, mutta ihmiset nuolee persereikiä, niin mitä meillä on varaa valittaa. Joo, runkkaa saa ASMR-kelpaa aina. Mä voin Interin runkata sulle tässä nopeasti. Kuuntele. Oho, nyt meni käsille. Kuuntele. Mitä vittua nyt taas? Hei, mä näen, muuten jos otatte klippiä, mä näen kuka ottaa klipit. Saatte suoraan kuulkaa bännit teille.